todella positiivista ja ihanaa ja aurinkoista päivää kaikille superihanille katsojille sinne ruudun toiselle puolelle. Oh god, okei, okay, jos mä koskaan aloitan mun video tosissaan tolla tavalla, te saatte ampuu ampua, mut okei, okay, te voitte ottaa singot tulla mun ovelle 360 nousekoop suoraan päähän, äänestele, en estel. Mut tosiaan tässä videossa mä ajattelin puhua teille yhdessä tapahtumasta, mikä tapahtui, kun mä olin vitosluokalla. Mä olin just tutustunut yhteen mun tosi hyvää friendi joka nimi on tässä videossa vaikka Daniel. Ja me sovittiin yksi kertaa, että mä menin niille yöksi, ja mä olin vaan silleen, että okei, okay, no tää hyvältä idealta. Ja se oli hauskaa siihen asti, kun tää yksi juttu tapahtuu, mä saan tästä traumat. Ja mä halus spoilaa sitä tässä video alussa, mutta mä sanon vaan sen verran, että mä tosi tärkeä jutun. Ja se on se, että jotkut ihmiset tässä maailmassa voi olla aika helvetin sairaita, niinku next level psykopaatteja. Ja joo, ei siinä. Jos tämä video on teidän mielestä hyvä, heittäkää peukut pystyyn, koska jokainen, joka tykkää tästä videosta, saa kiven. Että jos joku pelottava ihminen tulee vastaan, niin te voitte lyödä se kivel niitä päähän. Okei, älkää lyökä ihmisiä kivel päähän, se ei oo hyvä juttu. Mutta mun puolesta me voidaan aloittaa. Kaikki alkoi siltä tavalla, että mä heräsin yksi kaunis aamu. Mä Danielille viesteet, että jo what up, mitä teet tänään? Ja sit se oli vaan silleen, että en mä tiedä, mä ajattelin pelata, että tuut sä meille. Mä olin vaan silleen, että okei, okay, että joo, mä tuun. että mä söin aamupala, kävin suihkussa, bla bla bla. Ja mä lähdin menee Danielille. Ja niin kuin mä sanoin, että mä olin just tutustunut Danieliin, että kun mä menin niiden ovelle, mä näin sen mutsin. Sitten se mutsi vaan katsomaan silleen, että maailma hämmästynee mä ilmeen, että mitä teet täällä. Ja sitten mä olin vaan silleen, että joo, mä oon Danielin kaveri, että se kysyi, että voiko mä tulla teille. Ja you know, sitten se on vaan silleen, että okei. Okay. Ja mä muistan, kun se mutsi vaan tuijottaa, mä oon tosi pitkään aika sanonut mitään. Sitten mä vaan katsoin sitä silleen, että joo. Mä, mä, menen vissiin tonne yläkertaan. Sitten oli vaan silleen, että joo, joo, Daniel on siellä. Ja sitten mä vaattelin, että ei herran Jumala kuin kiusalleen tilanne. Okei, no mä ajattelin noin, mutta mulla oli tosi ahdistunut fiilis, kun se mutsi jotenkin. Mä en tiedä, se ilmeisesti huomasi, että se ei jotenkin tykännyt musta. Tai se vaan ihmettelee, mitä? Onks mun pojal frendei? Tai en mä tiedä, että miksi se katsoo niin pitkään hämmästyneellä ilmeellä. Että mulla ole jotain koiran paskaa mun naamassa, eikä mä huomannut sitä. Mut joo, Daniel oli vaan silleen, että hei, niinku tuu meille tänään yöks, että pelataan vaan koko yö, tästä tulee hauskaa. Sitten syödään mässyä, katsotaan telkkaria, tästä tulee tosi siisti yö. Ja sitten mä vaan silleen, että okei, okay, no, mä mun ja kysyä, että pääseks mä. Että mä soitan mun mutsille, ja Mä olin vaan silleen, että hei, pääseks mä tälle Danielille yöksi? Ja sitten se oli vaan silleen, että kuka Daniel, että en mä tunne ketään Danielia. Sitten mä olin vaan silleen, että siis yksi Daniel mä oon just tutustunut siihen. Ja sitten se oli vaan silleen, että okei, okay, no voiko mä puhua sen mutsen kanssa kännykässä. Ja että mä kävin antaa mun kännykään sen mutsille. Ja sen mutsille ei edes ilmoitettu, että mä oon tullut sille yöksi. Tämä oli se hauski juttu. Mä vaan annan se kännykään sen mutsille. Sitten mutsi sille, silleen, että okei, että mitä vittua mun tänne pitää tehdä. Tai ei se siis niinku sanonut tolleen, mutta se katsoi moi just Ja sitten mä olin vaan silleen, että joo, tota, Daniel just äsken kysyi, että voiko mä tulla yöksi. Ja mun mutsi ei okay, tunne teitä, niin sä haluat puhua sunkaan niinku, puhelimessa. Ja sitten oli se, että aha, ootte, että Daniel ei ilmoittanut mulle. Mutta joo, mä haluan mennä niille yöksi. Mä olin silleen, että jes. Se mutsi tilas meille pari pizzaa. Se me käytiin hakea kokispullo, sitten muutama energiajuoma. Ja sitten oli tulossa semmonen perus jonne yö, tätä Black Ops Zombiea, ja energiaa ja pizzaa. Eli ihan niinku 5 kautta 5 tulee vitosluokkalaisena. Ja tota, se yö meni hyvin. Me pelattiin kodin kolme tuntia putkeen ja melutti ihan sairaasti. Ja tässä mutsi tulee se huoneeseen ja se on vaan silleen, että okei, okay, mä menen nyt nukkumaan. Että pistäkää äänettömälle, tää vähän hiljemmalle. Olkaa itekin vähän hiljempaa. Ja te voitte pelaa maksata tai tuntia, koska mä haluan, että valvotte koko yötä. Ja niinku mutsikään varmaan tykkää, että niinku tulee ihan väsyneen kotiin. Ja sitten me vastattiin vaan silleen tosi ylipiirteesti, jos sä energiaa mutsille, että joo, kyllä me mennään kohta nukkua, ei mitään huolta. Vaih, mä oltiin oikein silleen, että fuckit pelataan kodiva koko yö. Mutta se mutsi meni nukkumaan, me pistettiin ääni Ja meni joku tunti, ehkä tunti 20. Mä en nyt niinku tasatarkkaa aika osaa heittää tästä on niin helvetin kauan. Mutta mut yhtäkkiä ulkoa kuului semmonen saatanamoinen kolahdus. Se kuulosti melkein siltä, että joku olisi ollut keilaamassa niitä takapihalla. Siis sitä ääntä on niin vaikea selittää, mutta semmonen kun on kolahdus vaan. Ja sit mä oltiin silleen, että mistä helvetistä on kuulu. Ja Daniel vaan rupesi ikkunasta. Ja sitten mä rupes kuumottaa ihan saakelisti. Koska se oli eka kerta, kun mä olin niillä yötä. Mä tuteo Danielin mutsi melkein ollenkaan. Ja Danielin mä tunsin Penki, joo. Mä oon hengännyt senkaan jonkun aikaa, mutta ei se ollut niinku mikään mun paras kaveri ikinä. Joo, you know, kyllä tätä otti, mitä on tarkoitan. Mutta meni joku 15 minuuttia, niin Danieli mutsi juoksi siihen huoneeseen, ja sit se oli vaan silleen, että tulitteko te äsken ulkona? Ja sitten mä olin se, että ei kuin niin. Ja sitten mutsi oli vaan meille silleen, että sanokaa vaan ihan suoraan, jos te olette ulkona äsken, että en mä suutut teille, mutta älkää lähtekö yöllä ulos. Ja vaan silleen, että ei me lähetty ulos, että me ollaan tässä huoneessa vaan ja pelattu. Ja sitten se oli vaan silleen, että te pelaatte vieläkin kiva. Mutta siis mä huomasin sen mutsi ilmeisesti, että se koitti pysyä rauhallisena, mutta se näytti samaan aikaan siltä, kun se olisi nähnyt joku haavun. Ja mä oli vähän vaan silleen, okei okay, kiva, en mä tuu sama unta tänä yönä. Mut sitten me laitettiin Xbox ja telkkari kiinni ja niin me koitettiin saada unta. Mä olin ihan paniikissa, mä vaan mietin, että joku haamu tulee jostain tappaa, mutta vielä mut jonnekin narniaa. Joten mä en saanut kunnolla unta, me vaan juteltiin Danielin kaa. Ja meni joku puoli tuntia, niin se sama kolhahdus kuuluu uudestaan, mutta paljon lähempää. Et niinku mä oikeesti kuulin sen kunnolla ja Daniel kuulin sen kunnolla. Ja Mä rupesin melkein itkeä, niin kun mä menin ihan paniikkiin, koska mä muistan, kun mä olin joku vitosluokkalainen, niin mä näin tosi paljon painaa ja kun mä menin jollekin mun friendille yöksi, niin en mä tiedä, mun mutsi piti jotain ilmoittaa sen vanhemmille, että mä näin painaa ja... asiaa. Ja mä saata mennä paniikkiin yöllä yhtäkkiä ja kaikkea tällaista. Joten siinä mä vaan rupesin miettiä silleen, että ihan oikeasti, että mä haluan himaa nyt, että mä haluan soittaa mutsille, mä haluan, että se tulee hakemaan mut, ja mä rupesin vaan puhua Danielille, että mä haluan himaa, mä saan paniikkikohtauksen Ja Daniel kutsui sen äitin sinne, ja sitten mä saan sen mutsille, että voiko se heittää mut himaan, että mä haluan pois. Mutta mutsi että ei, että nyt ei mennä ulos vähän aikaa. Ja Daniel oli vaan silleen, että miksei. Ja sitten oli vaan silleen, että ei, että pidetään nuo tovi kiinni. Ja mä olin vaan silleen, että miksi? Että niin kun mitä tuo ulkona tapahtuu? Ja sä oli vaan silleen, että siellä saattaa olla kissa, tai joku saattaa olla tuolla takapihalla, että mä en ole vielä ihan varma. Mä en ole nähnyt siellä ketään, joten mä vitti ilmoittaa kellekään tästä. Mutta pidetään nyt varmuuden vuoksi näitä tovi kiinni. Mä olin ihan, että ei herra Jumala, me kaikki kuollaan, nyt lähdetään maanpakoon, niin kuin mä olin ihan paniikissa. Ja se ei yhtään helpottanut, että mä olin energiaa jotain pari tuntia aikaisemmin, koska mun sydän melkein tuli mun rinnastulos se hakkas ihan täysiä. Ja sitten Danieli Mutsi oli vaan silleen, että pelatkaa vähän aikaa sitä Xboxia, että te saatte niinku ajatuksia muualle. Ja kello oli siinä vaiheessa jotain puoli kolme, ja se Mutsi koitti pitää huolta, että me mennään ajoissa nukkumaan. Joten se yökyläily oli kyllä niin 5-5, siis meni niin putkea kuin ollaan voi. Mutta me saatiin loppujen lopuksi unta, ja seuraava aamuna selvis, että joku oli oikeasti ollut niiden takapihalla. Siellä oli kuulemma kaikki tavarat ihan nurin, ja sitten takapiha ovi näytti siltä, että joku olisi niinku raaputtanut sitä ovea terävällä, tai että siitä on niinku tippunut palasi, semmoisia ihan pieniä palasia siitä ovesta. Ja mä olin vaan se, että joo, tosi kiva. Että mä en uskalla nukkua himassa. Ja meni joku viikko silleen, että kun mä suli silmät ja mennä nukkua kotona, niin mä vaan että joku äijä seisoo meidän takapihalla ja koittaa päästä sisälle. Ja mä sain oikeasti hirveät traumat siitä, mut sit loppujen lopuksi mä vaattelin silleen, että okei, ehkä sä oot olla joku känniläinen, ja se on mennyt se takapihalla ja kompastunut johonkin tavaroihin tai jotain vastaavaa. Tai sit toinen vaihtoehto on se, että se oli joku hullu äijä, joka koitti oikeasti päästä sisälle. Sitten kun mä kuultiin se kolina ja Danielin mutsi pisti valot päälle, niin se äijä varmaan lähti tai jotain. Siis oli mikä oli. Mä ainakin sain siitä traumat. Joten pakko kyllä sanoa, että se kokemus oli 5 kautta 5. Mutta tota, toivottavasti tämä video on teidän mielestä hyvä. Jos se oli, pistäkää tykkäys. Ja se kiitos kaikille oikeasti supportista, mitä mä oon saanut. Se oli Nova. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi!